Moikka tulee! Tänään mä teen videon kuinka ite mä ja Bandicam tavattiin. Okei. No, eli aluksi mä kirjoitin Bandicam, ei tarvii download. Sitten vaan Bandicam free download. Sitten voi download Bandicam. Sitten painatte eiköhän muuta. Sitten mä näytän mitä OBS:llä. No niin, nyt ollaan tässä Googlessa. Otetaan OBS download tai kirjoitan OBS download. Joo. Sitten mennään tänne Open Software download. Se voi aloittaa. No voi vittu. Nonni ja nyt vaan painatte download OBS Studio. Teidän pitäis pitää painaa tätä nappia, jos te haluatte lataa sen ja sitten vaan odotatte kun se lataa. Ja sitten OBS on teidän. No, tässä oli tämä päiväinen video. Kiitos kun katsoitte ja toivottavasti tästä videosta oli jotain hyötyä teille, mutta se olisi mikä kuittaa. No.